Siihenhän se joutuu koneen päälle ja toinen tulee tonne. Nyt pitäisi vaan löytää se virtalähde sitten vielä. Virtalähde pitäisi vielä löytää. Virtalähde. Sitten pitäisi toi audiojohto jostain kaivaa. Kyllä kai sekin jostain löytyy. Jostain löytyy sitten, kun sitä lähdetään oikein todenteolla etsiskelemään. Etsiskelemään, kun sitä lähdetään etsiskelemään. Oletteko te etsineet joskus ihmiset jotain? Teillä varmasti on monia asioita, mitä te etsitte. Ihminen etsii ja tekee kaiken näköisiä asioita, mutta Raamatussa sanotaan, että tämä kaikki on vain turhuutta. Tämä on turhuutta. Kaikki on turhaa. Ehkä siinä viitataan muuttuneeseen maailman tilanteeseen ja enää ei. Vanhat mahdit, egyptiläiset hillus silmille. En tiedä, mitä se sitten tarkoittaakaan. Meillä olisi tänään johtoprokkista kohta tarjolla. On mukava olla johtotehtävissä. Kyllä se vaan silleen menee tässä näin aamutuimaan, että on hankalaa ja vaikeaa saada käyntiin itsensä. Sitten minulla on hirveitä kommunikaatio-ongelmia, kun minä en saa ihmisiä kiinni. Sitten tänne tuli viesti, että tää on nyt ihan oikeasti muuten toi pankkien kusetus, kun maksaa kortilla. Niin ne velotukset lähtee miten lähtee. Niin kun ne ensin lähtee, sit se purkautuu se katevaraus. Eikä sitä voi, ei kukaan normaali ihminen niitä kirjaile. On tää kyllä synkkää oikeesti tää.
ihmiset yritetään saada käyttää kortteja ja sitten lopputulos on tollanen. Tänään on perjantai 13. No ilman, koska mulla ei puhelin toimi. Ja näin. Mitäs tänään on uutisia luvassa? Onks uutisia tullut mistään? Päin maailmaa. Nyt täytyy laittaa oikein kuppia kahvia, kun kerran tällainen mahdollisuus meille on suotu vielä täällä Soviet-Finlandiassa. Mennään. Tuon voisi heittää roskiin. Ja sitten otetaan, missä se oli se hieno kuppi? Tuolla. Tällainen komea kuppi muuten. Siihen tempastaa nyt. Siihen tempastaan suhveet. Kohta pitää lähteä studiota rakentaa. Toivotaan, että saadaan se toimimaan tälle päivälle. Toivottavasti ei ole auksi rikki mikseristä. Nimittäin sitten ollaan lievästi sanottuna kusessa, jos niin käy. Jos niin käy, sitten avataan sähköpostilaite. Missähän se partakone oikeesti menee? Sekin on nyt lievästi sanottuna ottaa nuppiin. Onkohan se unohtunut jonnekin? Ei. Mä en usko, että se olisi unohtunut. Jokuhan lähetti meille sähköpostia. Näitä aina välillä tulee näitä tällaisia. 6.5, se on ihan hyvä. Aamusokeri. Se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä sokuri. Maistetaan, miltä tää maistuu. Oikein hyvältä maistuu. Oikein hyvältä maistuu tämä. Herkku. Jollain on tullut vanhassa IBM-koneessa, missä ei ole ollut näppäimistö kytketty. Virheilmoitus. Keyboard not insert. Please press any key to continue.
milläs painat nappulaa, kun ei ole näppäimistä. Niin kuin tässä mulla kävi semmonen tilanne, että mä olin asentamassa tota... Mitähän mä olin asentamassa? Sitä yhden koneen verkkokorttiajuria. Ja tota... Koneessa ei siis ollut nettiä. Niin se alkoi vaativaan multa jotain tota... Tätä mikähän frameworkia sinne masinaan. Sitten kun mä tota toisella koneella kaivoin sen sieltä, niin sit se rupesi urpoamaan, että joku päivitys pitää asettaa. Kyllä mä sitten sen sain, mutta on nää kyllä välillä sellaisia insinöörin taidenäytteitä, nää tietokoneet, vähintäkin nää softat, että välillä ei oikein ymmärrä, mitä nää. Mitä nää niinku oikeesti tahtoo? Tahtoo sanoa. Joo, mä löysin eilen sen johdon, kiitossa onneksi jo. Mitä me tulemme käyttämään. Ai ai. Kyllä, kyllä. Ei lähde käyntiin. Warning message tuli. Millähän ton parran saisi ajettua? Nyt on ihan oikeesti konstit loppu. Kohta se rehottaa tossa. Kohta se oikeesti rehottaa. Ei oo hyvä homma sekään. Nyt pitää lähettää Googlelle palautetta. Missähän täällä oli?
Ai ai. Voi kun lähtis käyntiin. Pistetään menee palautetta. Itse asiassa mä oon huomannut semmoisen homman, että kun tonne tätä uutta, mikä tää nyt on tää, tää videonhallintajärjestelmä täällä Googlessa. Eli tää mistä näkyy nämä videot. Siis omat videot, missä niitä voidaan niinku muokata. Näitä eri tiloja, niin tää on oikeesti, nyt kun tätä on joutunut tässä, kun Google on pakottanut käyttämään tätä uutta, niin on semmosia juttuja täällä, mitkä on ollut vähän eri tavalla kuin vanhassa ja ei ole ollut niin helposti saatavilla, niin kun sinne on laittanut palautetta, niin jotkut asiat on oikeasti muuttunut. Esimerkiksi tällainen juttu, kun sulla on video lataantumassa ja se menee toisella välilehdellä samalle tilille, niin minusta se olisi kiva, että se näkyy, kun se video lataantuminen montako prosenttia jäljellä. Olisi kiva, että se näkyy siinä samassa, niin. Tää näköjään huomioi tän näytön resoluutionkin tässä. Jokohan ton pystyis lataamaan. Ton mä laitan tosta palautteen menemään. Pistetäänpä menemään. Joskus homma toimisi. Mutta täällä on yksi video, mitä mä en pysty jostain syystä lataamaan. Ymmärrä, miksi ei pysty.
kun minulla on täällä yksi video, mikä minä haluaisin saada koneelle, mutta minä en sitä jostain syystä saa. Jostain syystä saa tänne. Ja sitten muuten semmoisen homman huomasin tässä, että kun mä nyt ajattelin, että tällainen vähän isompi näyttö olisi kivempi, niin tässä ei riitä resoluutiot tässä telkkarissa. Mun pitäisi ton kokoinen näyttö keksiä tähän videoeditointikoneeseen. Olisi kiva meinaa, varsinkin kun alkaa toi näkö heikkenemään, niin näkis vähän paremmin. Näkis vähän paremmin näitä. Juttuja. Mutta kun ei oikein tahdon nähdä. Tää on tää ylläsvideo. Ylläsvideo, missä mikä on tosi pitkä ja jyrkkä mäki, niin se 1-2-3 menoni oli vähän sellaista rauhallisempaa menoa. Kakkosella, kun sitä jyskytettiin ylöspäin, vai ykkösellä peräti. Jokuhan siellä kommentoi, mun rupesi jotenkin hymyyttämään se, että kytkin hajoo, kun se luistaa. Eihän se luista toi kytkin. Niin kauan kun se voima välittyy sieltä kytkimestä eteenpäin, se ei luista, niin ei se nyt rasitu sen enempää kuin... Tai rasittuuhan tietysti aina, kun voimaa menee läpi, mutta noin niinku uusi kytkinlevy ja asetelma ja kaikki, niin... Eihän se tollasesta hajon. Tekis kyllä mieli tulla 1-2-3 lähtee vielä jonnekin tosi tosi pitkälle. Mä en tiedä, siihen pitäisi melkein koneenvaihto tehdä tuohon autoon. En mä tiedä, kannattaako sitä. Kannattaa pitää varmaan fiilistely. Ehkä tuossa pienempi vaunu menisi nätimmin tuossa. Ton perässä. Ainakin silloin, kun mä ajelin sillä liikkuvalla studiolla, niin se meni aika nätisti kyllä se perässä. Hiljaa mennään kyllä totakin mäkeä ylös. Käykää kattoo yllas. Ei äätä. Yllas. Niin näette. Niin se oli vähän sellaista hitaallaista menoa. Mutta retki meni kyllä ihan hyvin muuten, että ei siinä mitään. Ei siinä mitään, että... Tosta kun kattelee, niin kyllä sitä hiljaa mentiin. Kyllä sitä Miks mä en ottanut muuten kahvikuppia mukaan? Kahvikuppi mukaan. Siihen. Oishan muuten voinut juoda enemmänkin nyt tällä kertaa. Tai ei koskaan niinku tiedä, että paljonko sitä ihan oikeasti tarvii aina ottaa. Sitähän tarvis olla varastossa. Runsain mitoin. Jatka taas kahvin juomista. Ai ai, tää taas meni vähän tälleen. No. Missä täällä on nappula? Tuolla. Missäs meillä on neulat? Ne saisi olla tuossa standardin mukaisessa paikassa.
tossa no jossain. Niin saisi olla jossain tossa kohtaa. Niin saisi olla jossain tossa kohtaa. Ihan kuin Ukko-Pekka menisi, samanlainen semmonen rupsutus kuulu. Voiko Ukko-Pekka liikkuu nyt tähän aikaan päivästä? Käydäänkö katsomassa 1009 höyryjuna. Katsotaan huvikseen, olisiko se ollut. Kuuliko mun korvat oikein? Taisin kuulla kyllä väärin. Kyllä se liikkuu 29.12. Turku Toijala. Nää on nyt jotenkin, onks nää alkanut myymään lippuja tonne Ohjaamoon. Ohjaamon paikkoja ei ole jäljellä. Siinä oli joku oma hintansa. Myös veturin ohjaamossa voi matkustaa. Se on jännä kokemus ihan oikeesti. Siit näkee, että veturilippu maksaa 4 kertaa matkalipun hinnan. Se on oikeesti kokemuksen arvoinen paikka. Sitten tää lukee, että ohjaamossa matkustaminen ei sovi alle kouluikäisille, koska se voi tuntua pelottavalta. ...18 vuotta täyttäneelle. Mä haluisin vielä joskus, en tiedä mistä tekis rahaa. Kuljettajalta voi suoraan. Kuljettajalle maksetaan tasarahalla. Se on oikeesti niin elämyksellinen juttu tollanen veturissa matkustaminen, että suosittelen lämpimästi, jos vaan Lohja-Nummelat, sit on vielä niinku ne äänet ja kaikki ne jutut, mitä ne tekee siellä, heittelee hiiltä sinne pesään ja laskee tenderistä vettä ja se on ihan oikeesti, se on kyllä hieno kokemus. Ei se hirveen kallis ole silleen nelinkertainen. Sanotaan, että kuka nyt töissä käy, niin se on ihan yksi lysty, että maksaako se nelinkertaisen hinnan vai ei. Se on oikeesti niin halpaa hupaa siinä kohtaa. Siihen elämykseen nähden. Tulikohan meidän lääkkeet muuten mukaan tänne? Tässä. Sitten meillä tippu. Tällaisia virheitä ei muuten saa käydä tuolla, missä muksut kulkee. Tippuu joku lääke lattialle. Sen takia mulla on lääkkeet ihan
sellaisessa paikassa, mikä ei ole niinku muksulla mitään asiaa. Mut se, että onhan toi koirakin tossa, että sekin saattaa napsia, että saa olla tarkkaavainen. En tiedä, miten se tolleen tipahti tosta. Miten se tolleen tipahti? Miten se tolleen oikeasti pääsi tipahtamaan? Mitenköhän se menee toi homma muuten oikeesti ton perussuomalaiskuvion kaa, kun kansa on eri mieltä siitä, mitä hallitus puuhastelee. Se on oikeesti aika ylimielistä meininkiä toi nykypolitiikka. Kansalaisia ei kuunnella ollenkaan. Valehellaan. Ja se johtaa sit siihen, että kansa haluu muutosta. Ja sit jos PS on ykkönen, niin onhan se näissä hallitustunnusteluissa jo nähty, että ei se ihan niinku putkeen mun mielestä mene. Ei se oikeudenmukaista ole, eikä se ole. Ei se laitonta ole, mutta ei se ole hyvän tavan mukaista. Niin mitä tapahtuu, jos perussuomalaiset esimerkiksi on isoin puolue ja saa eniten ääniä? Se tarkoittaa silloin suomen kielellä sitä, että hallitustunnustelija olisi sitten Halla-aho ja sitten se tiedetään, että kokoomus, keskusta ja muut, mitä siellä nyt on, vihreitä ja RKP:tä ja tällaista, niin ne ei todennäköisesti lähes samaan hallitukseen, koska perussuomalaiset haluaa sellaisia asioita, mitä kansa haluaa. Niin mitä sitten tapahtuu, kun ei sitä hallitusta saada kasaan? Onko se uudet vaalit sitten heti taas? Ja sitten mä en ihan tarkkaa tuota puolta ole tutkinut, enkä tiedä, myönnän suoraan tietämättömyyteni. Niin, jos hallitusta ei saada kasaan, niin tuleeko silloin uudet vaalit? Ja jos kansa on edelleen sitä mieltä, että perussuomalaiset on ykkösenä, ja sama ralli jatkuu, niin tuleeko siinä sitten sellainen tilanne, että meillä on virkamieshallitus. Ja sama meininki jatkuu entisellä tavalla. Mä oon sanonut tätä yksityistämishommaa, se on yksi sektori, mikä tähän on vaikuttanut, tähän nykytilanteeseen. Täällä valtio on myynyt kaiken pois käytännössä. On lähtenyt pankki, on lähtenyt sähköt, on lähtenyt
siirtoverkot, siis TV-siirtoverkot on lähtenyt tota pitkälti terveyspalveluita, tai sitä ainakin kai suunnitellaan. Tieverkkoakin meinattiin myydä, kai sekin jossain kohtaa lähtee. Sitten tää meneekin hauskaksi tää meininki täällä, jos tuo tieverkko yksityistä tää. Ja tota, siihen tulee esimerkiksi joku kilometrimaksu. Niin tästä tulee oikeesti tota sellainen, tänne pikkuhiljaa alkaa tulemaan sellaisia slummikyliä. Tai johan tänne on sellaisia slummikyliä tullut. Mä en nyt tarkoita pahoittaa kenenkään mieltään, mutta joku Liipola tai Mukkula tai jotain tällaisiin. Siellähän on vähän semmosia piirteitä jo. Että sinne lyödään samanhenkisiä tyyppejä laatikoihin asumaan ja koittakaa pärjäillä. Ja tota, mä puhun nyt Lahdesta, mutta kai se sitten on ihan sama asia joku Kontula Helsingissä. En halua pahoittaa kenenkään mieltä, mutta näin se vaan menee. On siellä hyvääkin porukkaa, mutta sit kun lyödään tietynlaista jengiä samaa laatikkoa, niin ei siinä lopputulos ole, tulee ole mikään hyvä. Sitten sitä turhautuneisuutta ja sun muuta niin hoidetaan viinalla. Ja sittenhän se on ralli valmis. Kun pitäisi olla mielekästä tekemistä, mielellään sellaista tekemistä, mikä hyödyntäisi kaikkia. Kyllä jokainen osaa tehdä jotain, jos se pystyisi tekemään sitä niin kuin muitten hyödyksi, niin se olisi se kaikista järkevin vaihtoehto. Enkä mä välttämättä totakin muuten on pohdittu, että pitäisikö noi tuet olla vastikkeellisia. Mun mielestä voisi jossain määrin olla. Eli jos joku tekee jotain yhteiseen hyvää, niin se saisi vähän enemmän etuisuuksia. Sitähän kutsutaan niin kuin työksi kuitenkin. Miten se käytännössä tapahtuisi, niin se on taas sitten toinen kysymys. Mä en osaa sitä ajatella. Se on aina kun tehdään jotain pykäliä ja määräyksiä, niin aina siellä on joku, mikä voi huonosti. Se ei ole koskaan kaikille kollektiivisesti hyvä asia. Mutta tota, mutta joo, enpä tiedä. Enpä tiedä, miten sen homman sitten saisi kuntoon, että kaikilla olisi kohtalaisen hyvä olla. Se on tosi vaikea asia. Mut nyt alkaa pikkuhiljaa olemaan semmonen olo päässä, että alkaa heräämään. Pasiradio kupista nääs kahvia. Ja tota, mua naurattaa vieläkin toi sähköposti tossa, minkä toi vastapuolen asianajaja mulle lähetti. Mä haluan tietää, että mitä siellä tapahtuu. Sain tämän ja kyllähän minulta iso nauru pääsi. Onhan tämä sinun itsesi tilaama. Joo. Kyllä, kyllä. Mutta eiköhän me tästä kuulkaas taas pinnistetä ja mennä eteenpäin.
Mä löysin kivan videon muuten tuolta YouTubesta. Siis videoperiaatteessa, mikä ei ole niinku... Ei se niinku tota... hirveesti ketään hyödytä, mutta... Sitten yksi tai useampi video on poistettu soittolistalta, koska videot poistettiin YouTubesta. Toi on muuten... No, kyllä mä sen ymmärrän, että joillain ihmisillä on motiiveja poistella videoita. Mä itsekin joutunut muutamia poistamaan. Niihin on ihan muut syyt kuin... että haluttaisiin jotain peitellä. On niin monennäköisiä syitä olemassa, miksi joku video poistetaan, kiusan teko tai näin, niin mutta tällainen video, mikä täällä on, tää on saksalaista ilmeisesti. Tällainen niinku Turbo Diesel Veasel-kanava. Niin täällä on tota... Ei ne miljoon kilometrejä. Se oli kiva katsella, kun siinä meni tosta 124. Laitetaan säkkiä täältä pois. Öy. Ettei tuu tekijänoikeusmerkintää, kuuluu vääriä ääniä. Tää on kyllä oikeesti kiva video. Tässä videon alussa ei tässä näytetä kuin tuota mittaristoa. Täällä on 999 998 kilometriä ja täällä on tää musiikki laitettu tosi hyvin. Sit kun kääntyy miljoona mittari eli nollille, niin... Tää on vielä aika hyvin tehty tää, tai siis niinku... Hyvin, mutta siis kivasti menee noin mittaristot tuolla ja hiljaa mennään ja öljynpaineet siellä menee ja satsikello pyörii ja... Pitääkin katsoa tää video tässä ihan itse äänien kanssa. Tää on niin mahtavaa. 300 TD-taksi. Sinne se kääntyy se miljoona kilometriä. Se on kyllä autolle ihan älytön määrä kilsoja. Mutta nyt jatketaan harjoituksia. Tässähän tätä pohdintaa taas olikin ja mä lähden taas etsimään yhtä johtoa, että missä mulla on johto hukassa. Palataan astialle. Moi.